Atrian hyvä tuloskehitys jatkui huhti-kesäkuussa ja kaikki liiketoiminta-alueet paransivat tulostaan. Koko alkuvuoden tulos oli positiivinen kaikilla liiketoiminta-alueilla. Suotuisa myynnin rakenne, hyvin käynnistynyt kesäsesonki, toimintojen sekä organisaation tehostaminen, kaikki vaikuttivat myönteisesti tuloskehitykseen Atria Suomessa ja Ruotsissa. Atria Viro on onnistunut parantamaan liikevaihtoa, voittoa ja markkina-asemaansa. Liikevaihto laski edellisvuoden vastaavaan jaksoon verrattuna hieman, ja se johtuu food service- ja rehuliiketoiminnan pienentymisestä. Atria nosti vuoden 2024 oikaistun liikevoiton ohjeistustaan ja arvioi oikaistun liikevoiton olevan suurempi kuin edellisvuonna. Syy oikaistun liikevoiton ennusteen parantamiselle on hyvä tuloskehitys Atrian kaikilla liiketoiminta-alueilla. Uusi siipikarjatehdas on otettu käyttöön onnistuneesti ja se mahdollistaa liiketoiminnan laajentamisen ja kustannustehokkaan tuotannon jatkossa.